vanhan mittarin panna talteita. No ihan miten vaan. Lapsille leikkikalut. Ja kutonen oli talo. Joo. Mistä se etäluetaan sitten tuota tietä vaan? Sitten on tuossa mittarissa älyä, että se itse pukkaa tuon, lähettää tuon lukutien. Tuohan kerrolaatikkoon tuohon tien varten tuohon monta elämää. Joo, joo. Mä voin aikaa sähkö pois. Joo. Kolme vartin sisään tuunin passaisko? No niin, hyvä. Tehdään näin. 44 oli talon numero. Joo, no niin, selvä. Kiitos. Joo, joo, hei. Niin saiko se laittaa YouTube? Saa laittaa juuri. Joo. No, jos tosta joku mitään irti saa laittanut, niin tästä tulee kuvaa meille tänne pylyvästä puolen työskentelyä. Siellähän olisi vähän jotakin näkemistä. Huippu-urheilun maku on. Joo. No, muutama kerran itsekin pylyvässä tullut käyttöön. Jaa, tiedät mitä? Tiedän, joo. Tämmöistä peräkannaa suorittamista se on tämä vaihtaminen. Joo. Niin, nyt tuli valottu. Ja muuttumaan enää. Ja nyt on joku tehtävä suoritettu. Niin kaikilta olet vaihtanut? Joo, mä oon jo maanantaina. Kun mä täältä aloitin, sattumasin vaan sattui tuosta seiskasta soittaa tuo isäntä, että he lähtee reissuun, että voitko tulla. Joo, joo. Kerta kun aion tähän, niin sitten rupesin vaan ovi ovelta kiertää. Joo. Kyselen. Näin, kiitoksia. Joo, kiitos. Juu, ja hyvää kevään jatkoa. Hui myös. Joo, hei. Hei.